Te olette WhatsAppiin viestiä laittaneet ja toivoneet ja pyytäneet, kun tuossa vähän lipsauteltiin ja alettiin puhua vanhoista osioista tämmöistä kuin loput kirjeessä. Että se olisi nyt sitten ilmeisesti kuitenkin kiva kuulla, vaikka kyseessä on aika luokaton ohjelmaosio viritelmä, jossa siis ideana on se, että siinä käydään läpi tämmöisiä keskustelupalstoja, tai ei oikeastaan keskustelupalstoja, vaan enemmänkin niin kuin klikkiuutisten alle kerääntyneitä kommentteja. Ja nehän on usein aika rajuakin luettavaa, joten ehkä semmoinen pieni sisältövaroitus tässä voidaan antaa, että ihmisillä kyllä sanan säilä niin tuolla interwebissä, niin se iskee kovaa ja vyön alle. Joo, siis ajatusohjelmaa tuli mulle joskus sängyssä, kun olin menossa maate. Joo. Ja lueskelin Facebookia ja näitä Facebookin lehtien postauksia, missä oli postattu uutisia ja sitten availin aina niitä kommenttikenttiä ja nauraskelin ääneen ihmisten tyhmyydelle. Ja siis niin kuin tuntui silloin hyvältä idealta sun mielestä. Joo, niin siitä tuli mieleeni, että niin kyllä tämä ansaitsee ihan paikkaansa myös radiossa. Resteni breven, Juuso, eli loput kirjeessä. Loput kirjeessä, no ihan, mulle oikeastaan ihan sama, mä lähden tästä luikin kotiin. Joo, heti, ihan niin, mullekin. Mulla on yksi varoitus alle, no niin. Tämä kaksi tai kolme. Tältä vuodelta siis. Joo. Niin kuin, no joo, no, mutta no hei, pistää me levyt soimaan ja pitäkää kahvoista kiinni ja nauttikaa kyydistä, eikä sinä sen, kun oot sä niin kuin valmista. Joo. Ei tähän voi olla valmis, tosta se lähtee. No, 3 uutista löytyy ja niiden kommenttikenttä on purettu tänne nyt. Ja Facebookista 7 Iltalehti Iltasanomat osastoa, niin käsitellään. Ja uutinenhan meitä ei Juuso kiinnosta. Ei. Meitä kiinnostaa vaan kommentit. Kerrotaan kuitenkin otsikko. No. Poliisit 2 kerrassa. Mikko Koivu ojensi Helenaa. Hän on kihlattu. Niin. Ja postaa tekstinä vielä, että poliisipartio puhutteli Koivua 2 kerran huvilalle. Ja mitä kommenttikenttää on syönyt? Petri kirjoittaa. No. Nykyiset Matti ja Mervi naurettavaa touhua molemmilta. Petri jatkaa siihen. Molemmilla on massia. Jussi kirjoittaa, Mikolla on hyvin massia, mutta Heluna on köyhä kuin kirkon rotta. No, Mari kirjoittaa, kasvakaa aikuisiksi joka Iikka. Siihen on Janne vastannut, Iikka kiven kuvalla. Joo, Maria kysyy, kukas vittu tuo on? Peukku alaspäin. Timo kirjoittaa, ei tässä nyt ehdi aikuiseksi kasvaa, kun kiva nauraa tyhmille tosikoille ääliöille. Näitä ihania Helunan päivityksiä ei kenenkään pakko lukea, kommentoida, mutta kun tavallisella taatelin tällä ei ole elämässään tylsää, niin pitää saada tätä paskanjauhontaa sosiaalisessa mielessä. Mielensä pahoitteen kannattaa laittaa karvattu tiukasti pähänkorville ja odottaa, kun kohta sataa vittuille saa räntää vaakatasossa, niin maan perkeleisesti hienosti tuulee. Rene kirjoittaa, Helena on täys pelle. Joo, tähän on niin. Timo vastannut. Niin on, täys raha-ahne harppu. Oi. Lauri kirjoittaa, kyllä sitä saa vähän kurmuuttaa. Miina sanoo, minä tykkään, kun mies vähän ojentaa, johon Rauli tulee kolmantena. Onko näin, laita minulle viestiä. Miina sanoo, en osaa. Hanna kirjoittaa, hänen pitäisi nyt haastaa Mikko kunnolla oikeuteen. Timo vastaa tähän, mitä jos Hellu menisi töihin? Hanna jatkaa siihen, miten minun työni tähän liittyy. Minä olen kyllä kunnon töissä, ihan omalla rahaa ostettu kotikin löytyy. Just. Timo siihen, ei kun Helena senkin pönttö. Johon Hanna sanoo, että turha haukkua täällä ketään. Loput kirjeessä. Pentti kirjoittaa, herrasmies olisi antanut ex-vaimolle kunnon korvauksia. Olipa suu sylissä tai sepissä. Matti vastaa siihen, Helena on jo korvauksensa saanut, saatana. Kimmo kirjoittaa, upea nainen. Kati kirjoittaa, Mikko on tehnyt hieno ura ja luistelee hyvin. Just. Tino kirjoittaa, mikä on 2 kerran huvilla ja missä se on? Roni vastaa siihen, se on Turussa. Johon Tino vastaa, minä asun Lappeenrannassa. Loput kirjeessä. Oli tärkeä. Siihen kunnossa. Sitten. Toinen uutisotsikko. Lähetkö ihan? Joo, voidaan vaan lähteä tästä. Ja seuraava lähtee siihen. Tekee töitä. Ai, Happeenranta. Ja otsikko kuuluu näin. Riitta 43 etsii kumppania pitkän avioliiton jälkeen alasti TV:ssä. Treffeillä ennennäkemätön käänne. Jari kirjoittaa, etsi ihan rauhassa. Hilkka kirjoittaa, voi, ilossa surussa lohtua tuo maailma. Eikö olisi fiksua hakea kumppania vaatteet päällä, kun täytyy ensin nähdä alastomana. Ei oikein ole mitään kunnioitusta itseäkään kohtaan lähimmäisen rakkaudella Jumalaan. Anteeksi ja kiitos kaikista asioista läsnäolosta. Mm. Helena kirjoittaa sairasta. Jarmo kirjoittaa, no, jokainenhan omasta pillustaan vastaan. No niin.
Katri kirjoittaa, oho, kylläpä tässä näkyy paljon, ei sovi televisioon tämä, johon Aki vastaa. Olen nähnyt tietokoneelta paljon enemmänkin, johon Katri vielä vastaa, että minun tietokoneeni on huollossa. Esku kirjoittaa, näin elämä jatkuu, purjet pystyy, tukehtumaan ei pidä ruveta. Samuli kirjoittaa, tähän kun saisi vähän laadukkaampia kissoja, usean tissit olleet niin sanotut patakintaat. Ja minkä sille mahtaa, mutta mieluummin katsoisi kiinteitä kannuja, johon Samuli tulee komppaamaan. Tai tollaiset vettäkintäät, jotka voi heittää olan yli. Siihen tulee Maija sitten naispuolisena edustamaan. Newsflash, useimmat rinnat on löysää eikä kiinteät. Poika kattonut liikaa pörnöä, kun kuvittelee tissejä olevan kiinteitä, johon alkuperäinen Samuli kirjoittaa, pitää paikkaansa. Siksi toivoisin, että ruutuun pääsee vain kiinteimmät munkit esille. Ja loput kirjat. Ei. Diana kirjoittaa, en menisi ikinä tähän ohjelmaan ja hävettäisi, jos joku sukulainen menisi, johon Minni vastaa. Miten se sinulle kuuluisi, jos joku haluaa ja uskaltaa mennä? Rohkea, sanon minä, johon Diana vastaa. Kuka olet ja miten tunnet minut, johon Minni vastaa. En tunnekaan, vastasin kommenttiisi, johon Diana sanoo, miksi piinaat tuntematonta, mene pois. Ja sitten kolmantena pyöränä tulee Risto, joka sanoo, että molemmat tämmät keittiö. No niin, no niin, nyt. Ja loput todellakin kirjeessä. Riittää. Ja vielä yksi. Ei, mä oon tehnyt tämän työn, kun mä oon kaivannut nämä kommit. Mä jätän näitä piippuun. Ei, tää on vähän no niin, nopeasti alta tämmöstä. Pois rytkästään vehen, no niin, niin ei siinä mitään. Ei muuten, ja uutinen ja otsikko kuuluu näin. TTK-katsojat suivautuivat pudotuksesta. Mitä ihmettä tuolla tapahtuu? Ha? Merja sanoo, jokaisella oma suosikkin se harvoin ollaan samaa mieltä asioista, niinpä se harmittaa, kun oma suosikki pari putoaa. Ei kannata niin kovin vakavasti ottaa näitä tansseja. Olli sanoo, kun Karvalakki kanssa saa päättää, niin lopputulos on aina paskanruskea. Ja sitten itketään, että väärin äänestetty. Tämä se on niin ihanaa. Kirsti sanoo, tuomarit vaihtoja vappu myös. Oi, oi, oi. Sana kirjoittaa, näkikö kukaan eilen revontulia? Pirkanmaalla ei näkynyt. Joni kysyy siihen, että mitä? Telero kirjoittaa, lopettakaa nyt se rutina aikuiset ihmiset, kyllä kateus on kauhia tauti, nauttikaa hienosta esityksistä, tähän on Paula vastannut. Tuskin näissä ulinoissa mistään kateudesta on kyse, ja toiseksi henkilökohtaisesti en ainakaan nauti noista jäykistä tepastelijoista, johon sitten Telero on vastannut, että kateus ja ilkeys kulkee käsikädessä, johon vielä Paula vastaa, että en ymmärrä miksi tai mistä pitäisi olla kateellinen, ehkäpä sinä osaat valaista sen asian, ja sitten taas Paula Tellervo sanoo siihen, että kukaan ei ole seppä syntyessään, johon Reino tulee sanomaan vielä kolmantena pyörä, että koita Tellervo sinä vapautua kateellisuudesta, johon Tellervo sanoo, että pitää ottaa rennosti ja huumorilla, johon Reino sanoo, että haista Tellervo vittu. No niin. No Reetta sanoo, ei. Mikä for Idros releesen onhan danssari taak? Päivi sanoo, kaatuuhan niitä valtamerilaivojakin. Anneli kysyy, miksi et äänestä? Minä en valita, kun en ole äänestänyt, vaikka mikä sieltä olisi pitänyt tippua eilisten tanssien perusteella. Harri sanoo, ei kiinnosta tanssi ja kimalteet. Tania siihen vastaa, laita televisio kiinni, jos et tykkää. Harri vastaa siihen, että pidä turpas kiinni. No, niin. Liisa kirjoittaa, ei sun tanssia laikaan, onko oltu humalassa tai jossain aineessa? Petri sanoo, me tanssittiin vaimon kanssa viime kesänä lavalla, johon Esa vastaa, kiva kuulla. Loput kirjeessä, Demande Slut. Ai. Tää on just tää, tämän takia, että tää ei pitäisi ikinä tehdä.